tilannehan on nyt semmonen, että mulla on Pasin kanssa painettu pitkää iltaa ja tällä Jonikin vähän muitakin kaverina. Saatiin tehtyä tähän tää on tosiaan toinen kori, eli meillä on 2 tämmöistä samanlaista koria. Niin me tehtiin tähän nämä levitykset ja laitettiin tää Rocket Bunny kitti tähän paikalle. Niin me saadaan nyt tästä autosta ottaa muovit. Ja me tehtiin ne valoistutuksetkin tänne, eli tänne sopii nyt ne F31 takavalot. Ja kaikki etutuskuja ja kaikki on sovitettu tähän autoon, että me ollaan testattu, että ne passaa. Niin nyt me ruvetaan ottaa muotteja. Tähän on 3 kerrosta laitettu nyt muottivahaa päälle. Ja me ruvetaan sen jälkeen niin laitetaan kelkootti siihen, annetaan sen nyt 1 vuorokauden kuivua siinä. Ja sen jälkeen ruvetaan laminoitteja siellä lasikuitua päälle. Ja saadaan ne muotit sitten siitä. Niin sen jälkeen ei oo muuta kuin muotteihin rupeaa laminoitteja ja tekee lasikuitua, niin saadaan valmiita, saadaan ruveta ne sitten siihen toiseen autoon paikkaan. Tuli kyllä asiallisen näköinen ja leveyttä sillä on ainakin aika paljon. Saa nähdä miten meidän kärrypolitiikka ja kaikki muu politiikkakin on. Niin on tää vähän tämmönen, täällä on nykyinen vanne, että me joudutaan laittaa vähän tuonne taakse spaceria, että se spaceri on vähän senkin takia pakollinen, että etupää levenee nyt niin paljon, kun laitetaan ne Weisswapit, nekin muuten saatu jo. Niin laitetaan ne sinne paikalle, niin se on vähän hölmön näköinen, kun takapää on näin kapealla ja etupää on näin leviällä. Niin mulla on tuonne kunnon spaserit sitten, niin saadaan se oikean leveyteen. Kiire on vähän. Pasi lähtee reissuun ulkomaille vähän tuossa lepäileen, niin ennen sitä pitäisi saada otettua muovit ja maalattua kaikki osat, että me saadaan ne ACS:ään mukaan. ACS on tällä hetkellä tasan 2,5 viikkoa aikaa, että meidän pitäisi olla siellä. Paljon on vielä tehtävää. Korissakin on vielä siinä, itse kilpa-autossa on paljon tehtävää. Se, että saadaan ensinnäkin nämä lasikuntosat, niin siinäkin on paljon hommia. Kyllä se tästä. Tässä on ollut vähän sellaista pientä säätyä, eli meillä oli ruisku tässä ja se ei tullut siitä ruiskusta läpi, niin sitten mä porasin sitä suutinta isommaksi ja sitten siitä tuli liian iso ja se meni rikki. Ja nyt meillä kuivuu materiaalia ja nyt me telataan ja penstelöidään. Me ei todellakaan olla mitään veneentekijöitä sitten. Ois pitänyt antaa Pasin tehdä tämäkin, niin tämä tulisi nyt kunnolla, mutta pilataan me vähällä sitten lopuksi. Toivotonta hommaa. Mikä tämä on? Mikä veli? Tuo nurkka, se on edelleen saman näköinen. Joo, katsotaan mä teen sinne vasta sitä. Joo, nyt saatiin eilen vedettää se kelkootti tuohon pintaan, niin nyt ollaan laitettu näitä lasikuitusta tehty tässä ja rehellisesti täytyy sanoa, että tunne oloni erittäin epävarmaksi tässä. Tästä ei nyt kyllä tuo oikeastaan yhtään mitään, että veneen tekijä ei tuu vaikka kui haluaisi. En mä kyllä haluaisi edes olla veneen tekijä, mutta kuitenkin. Niin, me nyt koitetaan laittaa tähän semmonen 3-4 kerrasta lasikuitua ja ei tämä ole sitten. Niin. Koitetaan laittaa sen verran tänne lasikuitua, että me saadaan muottiin tarpeeksi vahvuutta ja huomenna kokeillaan nykäistä sitten irti, että saapa nähdä onnistuuko ja lähteekö ehejänä pois. Sitten aikataulu meillä on tosiaan niin tiukka, että on pakko onnistua. Ja sitten ruvetaan vaan tekemään noita oikeita osia siitä muoteista. Jos ne onnistuu, se periaatteessa pystyy. Jos ei onnistu, niin sitten luovutetaan. Tehdään niin monta kertaa uusiksi, että tulee valmista. Tai palkataan ammattilainen tekee. Hei, ois muuten sitten semmonen juttu, että meillä on laitettu viestiä aika montakin kertaa, että tarvitsisi saada englanninkieliset tekstit näihin videoihin. Niin löytyisikö sieltä ruudun takaa ketään, jota kiinnostaisi ruveta kääntää näihin englanninkielen tekstiin? Puhettahan tulee paljon, kun mä höpötän koko ajan niin paljon, mutta semmonen ois tarjolla, niin vois laittaa viestiä. Näin pysyttää. Jotain pientä keksitään korvaukseksi sitten. Mutta nyt poikki. Tästä ei tuu mitään.
Komento takaisin, me ollaankin lasikuituksen ammattilaisia. En mä tiedä, Juha on ehkä enemmän, mutta... Siinä on nyt valmis muotti. Tää on jonkun verran paksu, 5 milliä ehkä. Niin siitä tuli oikeasti asiallisen näköinen. Nyt me saadaan tänne, että me pikkusen laitetaan folioteippiä tuonne ja sitten siihen saadaan vahattua päälle, niin me ruvetaan levittämään kelkoakin. Mutta tuli tosiaan kyllä hyvää näistä. Kyllä me näistä saadaan tehtyä oikeat suojat. Ilmeisesti pysyy tuo korikin ehejänä. E30 silloin tehtiin tiilitasoitteella, niin se kyllä lähti niin ihan sen muotin mukana pois. Ja joo, ei meillä on. Tänään on ihan hyvä päivä tässä nyt jatkaa. Niin me fiksataan muotit kuntoon vielä. Nää on aika hyviä Juha fiksannut, mutta fiksataan loppu ja vahataan ne ja laitetaan kelkoot, niin huomenna päästään tekemään oikeat osat sitten lasikuitu päälle. Ja sitten saadaan ottaa valmiit osat pois ja päästään sovittaa niitä siihen oikeahan kilipautakorille. Meillä on tapahtunut tänään paljon ja nopeassa ajassa. Monesti se kuulostaa siltä, että on mennyt paljon pieleen, mutta ei ole mennyt pieleenkään. Hägglund Motorsportti lähetti meille KV-alusta. Me oikeasti odotetaan nyt paljon siltä, että mitä tuosta on lukenut ja näin, niin se oikeasti vaikuttaa tosi fiksulta alustalta. Ja siinä on justiin semmoset säijät mitä me halutaan. Ja se pitäisi toimia driftingissä ja monessa muussakin tosi hyvin, että rata-autollisena on paljon käyttänytkin sitä. Että päätettiin nyt panostaa sitä alustaan kunnolla, että saadaan hyvät kepit tuonne. Ne on nyt siellä paikalla, että pitää kesällä opetella niitä säätöjä. Weisswapit. Eteen tuli taas täydellinen setti, napoineen, päivineen, kaikkineen. Nyt on EC takana Weisswapit. Jarrulevy. Onkohan tämä huono, kun tässä on maalia. No mä hiotaan vielä pois tästä, että ei jarruteta pois sitä. Ja meillä on vielä vanha moottori, testimoottori paikallaan tuolla. Lasikuituosat on tällä hetkellä velipojalla, niin se niitä muokkailee ja tekee kuntoon ja me ruvetaan niitä nyt sitten sovittaa tähän seuraavana. Ja tähän muutama ollaan tähän autoon saatu aikaiseksi. Vetoakselihomma saatiin ratkaistua kaas, että nyt meillä on oikeanlainen vetari molemmille puolelle. Sitä on vähän mietitty, että miten se saa. Hirviästi on homma, mutta kovasti yritetään tehdä. Tosiaan kaikki kultaiset osat on nyt saatu maalattua. Meillä on tuolla tuo venttiilikoppa ja jarrut, satulat on maalattu ja kuuleri on maalattu ja kaikki nuo osat on mitä on pitänyt maalata, niin ne on maalattu kultaiseksi. Nyt on hyvä fiilis pitkästä aikaa, että se tuntuu, että nämä autot valmistuu ja saadaan laittaa uusia osia paikalle. Kyllähän sitä kretti on niin kauan rälläköjä ja hitsataan ja tehdä kaikkia muuta. Tuntuu ihan kivalta laittaa osiakin paikalle. Tästä jatkaa. Tässä meillä kysyy 100 kautta saada. Yhdellä se kysyy 7. Ei voi pitää. No ihan. Nyt jos se vielä kerran tipahtaa. Joku on ainakin laittanut tää niinku väärään kohtaan kiinni. Se oli teidän. Se on niin väärä. Älä sitä laita. Se saattaa liikkua siinä kohtaa, kun ihan sen ruuhkasta. Sitä pitää tuoda takapäin aika paljon. Kovin paljon. Miten se nousi? Täällä ainakin kannaa tämä sitten luoleita. Niin, se pitää varmaan sieltä leikata sitä. Vähän rälläkin. Kello on tähän aikaan yöstä 3.05 ja me ollaan saatu nyt lasikuituosat sovitettua paikalle tuohon ja ne olisi tarkoitus lähteä huomenna aamulla maalautumaan. Että siinä on pikku viimeiset kittaukset vielä siellä, mutta nyt kaikki istuu kuitenkin paikalle ja
Ne on se ojasti kiinni, että vaikka ne on tosi ohuet, että se on 2 kerrostavaa lasikuitua, niin ne silti on tosi jämäkät siinä. Puskurille on tehty tänne raudat sisälle, että sekin on kävysti kiinni. Tuolla ei ole pultit paikalla. Täällä on tehty taas valoille tehtiin raudat tuonne. Nekin maalataan samalla ja kerkiää nähdä. Hyvä. Mutta on kiirehtää päästä nukkuun. Ovet on paikallaan tässä ja kaikki välit on kunnossa, että nää pitää vähän ruveta sitten paremmin ja miksi se tosiaan kittaa. Hyvin saatiin sopiin ja kaikki näyttää oikeasti tosi hyvältä, ainakin omahan mieleen nyt. Ja valo sitten sopii nyt on vaan teipillä tuossa. Kyllä, me ruvetaan nyt purkaa sitä autoa ja vie Nivalaan ne sitten maalausta. Saa ruveta laittaa kunnon osia paikalle. Tällä vain.